No niin, morjesta taas olisi Eve täällä nyt. Ja nyt pelataan Snapcraftissa. Voi hitto, se Jusu sanoi, että tee nyt se yksi video. Jos opetaan, että kaikki tekee tänään yhden videon nettiin. Voi hitti. No nyt pitsi. Okei, aukastin uusi kanava. Tästä ja please, jos oot mun kaveri, älä tilaa. Paitsi jos löydät sen säkällä, niin en mä tiedä. Jas, mutta nyt pelataan Snapcraftissa. Kit PvPssä. Niin. Ja joo. Tästä tulee joku alle 10 minuuttinen jakso, kun en mä jaksa ostaa mitään frapsia. Niin edespäin, mutta okei. Kill. Mä ostin ihan paskatauletta. Kill. Lapsi tyyppejä. Okei, tässä kun olan takaa. Prokele. Juokse mies. Ei sakeli, no. Ei pakko. Juosta. Juokse mies. Voisit. Ai sakeli. Joo, mä oon ihan paska. Mut siis. No niin, nyt voitais lopettaa. Mä voisin vaikka tästä videosta näyttää teille vähän Snapcraftin paikkoja. Siellä oli Kit PvP, seuraavaksi mennään. Nää paskaa kreatiiveja tiedetään. Mikäs paikka tää on? Täällä mä en oo ennenkään käynyt. Niin. Mutta ei sittenkään. Mä esittelen vaan ne, mitkä mä tiedän. Okei. Tuo faktio, niin mä en tiedä. Sitten tossa olis Survival. Varmaan tietysti Survival maailman Hunger Games. Hunger Gamesin tietää kaikki, joten paskan marjat. Mä mitä siitä teen, mutta ihan sama mä teen nyt teidän iloksi. Mä vaan hakkaan kaikki kyltit läpi, sieltä, olan takaa, tosta. Noin, voin petä parempikin Hunger Games, jos haluatte. Lähettäkää sitä kommentteihin, että haluatteko te parempia Hunger Games. Halu johonkin serveriin nyt join. Voisiko tää nyt jonkun helvettiä? No No niin, nyt päästiin. Ei vitsi. Tuossa vielä toikki edes, että ei helvetti. Kiitti muuten, mä pääsin. Koska se alkaa? Okei, ja sitten kohta alkaa. Tiimi. Kuka halusi tiimiä? Näin, ei. Näin. Koska se on? Sitten täällä on kaikki oinannut. Koska se alkaa? Mitä? Voisiko se alkaa joku ihan niin, voisiko se alkaa, aika alkaa loppumaan, alkaa.
niin, nyt se alkaa. Tästä lähtee sprinttihän. Nyt! Oi nyt! Mitä tuon sprinttiä tai tuon? Ei! Istu nyt äkkiä pakoon. Vitsi kun täytyy löydä varmaan. Oh fuck. Just. Noniin. No hitsi, olisi kiva saada jouskari, voitais pärjätäkin täällä jotenkin. Ei oo mitään, niin eihän tästä pärjää. Jos pärjää mitenkään, jos on näin. Mitä? No niin, mä olin paska tuolla. Myöntäkää se. Mut siis, okei, no niin. Missä lähdetään? Kun on käyty tuolla Hunger Gamesissa. No, sitten käydään. Parkoureita ja varmaan tiedätte, mutta ihan sama. Parkouri on tämmöstä hyppitään blokeilla niinku näin. Oho. Joo, niinku näin. Voi vittu, mun tulee eteen. Mennään sitten medium parkouriin, kun ei täälläkin kukaan ole. Katsotaan kuinka pitkälle päästä. Kohta pitäis kyllä lähteä täältä. Pois. Voi vitsi. Noniin. Sitten mä esitän teidän. Voi hitto kun Spree on. Temple Run. Mitä hitsi, missä Temple Run on? Noniin. No. No niin, siis tarkoitus on mennä tämmöistä ihmeet juttua eteenpäin. No hitto. Voi buki. Nyt et puka perhana. Buki. Boing. Mut se taitais olla tässä itse asiassa. Joten se taitais olla nyt. Kiitos kun katsoitte videon, tilatkaa, tykätkää ja kommentoikaa ynnä muuta sellaista. Joten se on moro. Ups.